Boston. Okay. Like guys, man. One zero. Nice. Sì, in realtà ha perso anche se lo trovo in un'altra cosa. Yeah.
Just put them back there. It's good for you. Ai. Vittu mitä vuotta. Siisti.
suvereellista tietysti. Joo, kyllä. Kyllä mä lähdin ihan niin kuin paikkaa sanoa, että se laaja on toinen. Räkeetä. Aa, joo. Se IDCR oli ykkönen, että tuli Malekittiä. Sitten varmaan Venezuelan. Joo, sitten toi Venezuelan kolori. Mä en muista enää, ketä sen jälkeen oli. Siinä oli hirveä rypäs. Siis. Toi joku miskin aika tasaisesti pelattu joku Adanis, eli kun Harrys tuolta. Niin, Euroopassa. Oi no, ei. Mitä? Oho. Hyvä break. Oho. Murjes! Pom pom pom. Oh, wow. Vai. Caralho, mas que isso? Vai. Não, fui. Oh. Quero passar no hotel. Não, pero era un no horro, mikä vihpeitti. Aika paljon saa tapakeja tehty. Oi! Oi vittu, kun olis ollut kevyen. Oi, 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 oi. Ahora ya dije, te quiero lo franco.
Thank you.